Jos me ollaan tehty jotain kivaa äitille, niin en mä sano siitä hirveästi isälle, mutta mun veli kertoo. Musta tuntuu, että iskää pelottaa, että me tykätään enemmän äidistä, kun me tehdään enemmän asioita äidin kanssa, koska äitillä on paljon enemmän rahaa. Mua ahdistaa ja siska luulee niin. Mun vanhemmat ei tykkää toisistaan, mä oon vaan, että ok, ne ajattelee noin. Se on musta vähän tyhmää ajatella noin, mutta ne silti ajattelee noin. En mä sano siitä mitään. Mä oon Reetta ja mun kanssa täällä keskustelemassa on mun kollega Ilona. Moikka! Me tullaan Kasper kasvatus- ja perheneuvonta ry:stä ja meidän työtä on vahvistaa lapsen osallistumista perheen päätöksentekoon erotilanteissa. Meillä on ollut mieletön etuoikeus käydä keskusteluja lasten kanssa, joiden vanhemmat on eronnut. Ja on tosi upeaa, että päästään jakamaan näitä ajatuksia tässä podcastissa. Tässä jaksossa meillä on aiheena, miltä lapset suojelevat vanhempiaan. Ja tämä on teema, joka ei alun perin ollut meidän suunnitelmissa, mutta lasten kanssa keskustellessa lapset otti itse tätä tosi paljon puheeksi. Ja se kosketti meitä aika isosti, kun he tuotti sitä, että minkälaisia asioita he varoo ottamaksi puheeksi vanhempien kanssa. Ja me haluttiin tuoda tätä tässä kohtaa esille, koska me ajatellaan, että tämä on aihe, mitä vanhempien voi olla aika vaikea itse huomata, koska ne on nimenomaan niitä asioita, joista lapset ei puhu vanhemmilleen. Ja sitten meistä kuitenkin tuntuu, että voisi olla olemassa ehkä jotain keinoja, millä tätä ilmiötä voisi edes vähän helpottaa, joskaan ei ehkä ihan kokonaan kuitenkaan poistaa. Voi olla, että nämä lasten ajatukset, joita tässä jaksossa kuullaan, ja niihin liittyvä keskustelu niin voi herättää vanhemmissa myös syyllisyyden tunteita tai muita hankalia tunteita. Mutta jotenkin ajatellaan, että se ei ehkä kuitenkaan ole syy jättää tai olla puhumatta näistä asioista, jotka on lapsille tosi isoja ja joita he miettii paljon. Sitten mä ajattelen, että on kuitenkin niin kuin hyvä muistaa, että syyllisyys on myös ihan hyvä ja tärkeä tunne vanhemmalle. Syyllisyys kertoo siitä, että omat lapset on tärkeitä. Ja mä ajattelen, että se kertoo myös siitä, että vanhempi on hereillä sen suhteen, että ei ole ihan täydellinen vanhempana, niin kuin kukaan vanhempi ei koskaan ole. Ja jos vanhempi silloin, kun se syyllisyyden tunne herää, niin huomaa sen ja se herättää sen halun toimia vähän toisella tavalla, niin mä ajattelen, että syyllisyyshän on sellainen tunne, että siitä voi parhaimmillaan oppia aika paljonkin. Se on ihan totta. Ja sitten joskushan voi käydä niin, että se syyllisyyden tunne muodostuu niin suureksi, että se onkin enemmän lamauttava kuin eteenpäin tai oppimiseen vievä. Niin jos tuntuu, että se tunne alkaa olla itselle jollain lailla lamauttava, niin mä suosittelen silloin, että silloin kannattaa ehkä puhua aiheesta jonkun esimerkiksi ystävän kanssa tai sitten hakeutua vertaisryhmiin tai terveydenhuollon piiriin asiasta keskustelemaan. Silloin kun äiti ja isä eros, sit äiti itketti aika usein. Niin mä kysyin siltä, että mikä ihme sulla on hätänä, niin kyllä mä tiesin, mikä äitillä oli hätänä. Äiti usein sanoi, kun sitä itketti, että ne on aikuisten juttuja, mutta olisin toivonut, että se olisi kertonut. Että olisi vaikka sanonut, että mua harmittaa, kun iskä auto ei ole enää pihalla. Että äiti olisi ollut avoimempi, että äitillä oli ystäviä, joille se puhui niille ne kaikki jutut. Mutta mä olisin toivonut, että se olisi kertonut mulle. Koska äiti ei pystynyt kertoa, mikä sitä harmitti, niin sit mäkään en pystynyt kertoa, mikä mua harmitti. Niin jos äiti olisi osannut kertoa, että mua ahdistaa tää, mutta mä saan tukea siihen, niin ehkä mäkin olisin osannut paremmin sanoa silloin. Olipa taitavasti kuvattu tuossa äskeisessä noita lapsen eron jälkeisiä tunteita. Mä ajattelin, että tässä jotenkin hyvin kuuli sen, että mitä hyvää vanhempien ero voi tuoda. Ihan niin kuin muutkin vaikeat asiat lapsen elämässä, niin ne voi aina tuottaa myös jotain hyvää. Ja mä ajattelin, että tässä kuuluu se, että tämä lapsi on oppinut tosi upeasti puhumaan omista tunteistaan ja ajatuksistaan.
Ja mä jotenkin kuulin sen, että hän on saanut käsitellä sitä eroa ja hän on saanut siihen myös tukea aikuisilta siihen, että hän on oppinut käsittelemään niitä omia tunteita ja ajatuksia. Mä ajattelen kanssa, että hän on tehnyt tosi hienoja oivalluksia vuorovaikutuksesta ja vuorovaikutussuhteista. Hän on huomannut, että kun toinen jakaa itsestään, niin se auttaa myös sitten taas itseä ottamaan asioita puheeksi ja jakamaan omia ajatuksia. Niin, mä ajattelin, että tuossa on ehkä meidän tämä jakson ensimmäinen vinkki vanhemmille, että jakakaa teidän tunteita lasten kanssa. Että jotenkin, että on hyvä kertoa, miksi itkettää tai miksi suututtaa. Lapset huomaa kyllä, kun vanhemmalla on paha mieli. Ja tässä esimerkiksi vielä tosi konkreettisesti vanhempi oli itkenyt. Ja itkeminenhän on niin kuin täysin sallittu, siinä ei ole mitään pahaa, mutta lapsen näkökulmasta se voi olla tosi hämmentävää silloin, jos sille ei saa mitään selitystä. Vanhempien on hyvä muistaa, että jotta lapsi voi oppia tunnistamaan omia tunteitaan, niin olisi tosi tärkeää, että vanhemmat pystyisivät jakamaan heidän tunteitaan. Ja nyt tässä, jos tunne oli suru, niin se, että vanhempi voisi sitä jotenkin sanottaa, niin se auttaisi lasta myös käsittelemään omia surun tunteita. Niin, tässä esimerkiksi vaikutti siltä, että äiti pyrki suojelemaan lasta omalta pahalta mieleltään ja sanoi, että nämä on aikuisten asioita. Mutta siinä ehkä lapsi sitten yhtä lailla kuin vanhempi haluaa auttaa lastaan silloin, kun lapsella on paha mieli, niin myös tämä lapsi koki tarvetta tukea vanhempaansa ja olla vanhemman lähellä. Ja itse asiassa lapsen voi olla tosi vaikeaa siirtyä jollain lailla sinne vanhemman surun ulkopuolelle, vaikka vanhempista tässä yrittikin tehdä. Kun ne vanhempien tunteet, ne on vähän myös lasten asioita silloin, kun lapset on läsnä. Niistä vähän vaan niin kuin tulee, sille ei oikein voi mitään. Ja mä ajattelen, että tässä kohtaa voisi olla sit hyvä opetella sitä, että miten niiden tunteiden kanssa ollaan yhdessä. Miten eroon liittyvien tunteiden kanssa ollaan yhdessä lapsen kanssa? Osaatko vastata siihen? No tässähän lapsi itse asiassa sanoi sen. Hän toivoi, että vanhempi olisi ollut hänelle avoimempi. Lapsi näki, että vanhemmalla oli paha mieli, mutta sitten se vanhempi sanoi, että se on aikuisten juttu. Ja lapsi toivoi kuitenkin, että vanhempi olisi ehkä sanonut sen avoimesti, että hänellä on paha mieli tai vaikeaa tällä hetkellä. Ja kertonut, että saa siihen apua. Ja mä ajattelin, että on semmoinen, mitä kuulee tosi usein monilta lapsilta, että jos vanhemmilla on mikä tahansa vaikea asia, niin lapset kokee helpottavana, että jos aikuiset kertoo heille, että mistä he saa siihen apua. Että on se sitten ystävät tai terapia tai lääkäri tai mikä ikinä. Ja sitten kun lapsi kuulee sen, että mistä aikuinen saa siihen vaikeaseen asiaan apua, niin mä ajattelin, että sitten sen lapsen on niin kuin mahdollista jättää se aikuisten asiaksi. Ihan niin kuin aikuiset yleensä toivoo. Ja mä ajattelin, että tästä ehkä nyt on tämä meidän tämän jakson vinkki numero 2, että kertokaa lapsille, että keneltä ja mistä saatte tukea vaikeiden asioiden kanssa pärjäämiseen. Musta olisi kiva, jos lapsi sanoo, että sitä ei huvita mennä kouluun tai mennä harrastuksiin. Olisi kiva, että kysytään, onko kaikki hyvin ja harmittaako tämä ero sua. Sama voisi kuitenkin antaa mahdollisuuden lähteä pois siitä tilanteesta, koska ainakin mua se vähän ahdistaa, jos tullaan silleen, että onko sulla kaikki hyvin ja johtuuko tämä erosta. Se on ihan hyvä, että erosta kysytään, mutta voi sit uskoa, mitä mä vastaan. Joskus kouluterkkarilla mä oon alkanut iskemään, koska mua ärsytti se, kun se piti mua sellaisena heikkona erolapsena tai sellaisena, että se muuttaisi koko mun elämän. Olisi voinut uskoa, mitä mä sanoin. Että se ero ei ole kaikki kaikessa. On muukin elämä. Okei, eli lapset ohjeisti meitä aikuisia nyt niin, että voisi kysyä erosta ja olisi ihan suotavaakin kysyä lapsilta eron herättämistä ajatuksista ja tunteista. Kysymällä ja ottamalla
eron puheeksi. Vanhempi viestii lapselle, että erosta saa puhua ja jutella. Ja sillä aikuinen avaa sitä keskustelutilaa ja mahdollisuutta sille yhteiselle puheelle. Niin, monet lapsethan saattaa jättää puhumatta erosta just sen takia, että he suojelee vanhempiaan. Tai että se aihe tuntuu jollain lailla sellaiselta, että sitä ei saisi ottaa puheeksi. Mutta sitten kun vanhempi itse avaa sitä keskustelua, niin samalla vanhempi viestii sitä lapselle, että erosta saa puhua ja että minä vanhempana kestän ja haluan kantaa sun tunteita ja kuulla sun ajatuksia. On tosi tärkeää, että silloin kun kysytään lapselta jotain, niin se on oikeasti aitoa kysymistä. Että vanhempi on aidosti kiinnostunut lapsen ajatuksista ja ei oikeasti tiedä niitä valmiiksi. Että on valmis siihen, että kuulee myös ehkä asioita, jotka ei ole yhteneviä omien ajatusten kanssa tai jota ei olisi ehkä oikeastaan halunnut edes kuulla. Sitten mä ajattelen, että on aina riski siihen, että sä kuulet jotain epämieluisaa, mutta sitten yhtä lailla siinähän on myös siis se mahdollisuus, että voi kuulla jotain käsittämättömän kiinnostavaa ja oppii lapselta jotain asioita, mistä ei ole ollut tietoinen ja siitä voi omat ajatukset avartua ja voi saada niin kuin paljonkin uusia näkökulmia. Näin on. Ja sitten taas toisaalta yhtä tärkeää kuin se, että aidosti kuuntelee, niin että on aidosti myös valmis hyväksymään sen, että lapsi ei välttämättä halua puhua. Voi olla, että just nyt ei ole se lapsen keskusteluikkuna auki ja ei ollut nyt lapselle sopiva hetki puhua, vaikka vanhempana olitkin näin ajatellut, että tässä iltapalalla nyt just olisi hyvä hetki. Ei ehkä ollut lapsen päivään sopiva juttu tänään. Et ihan niin kuin itsekin aikuisena, niin mieluiten haluaisi käydä kaikki vaikeat keskustelut just itselleen hyvällä hetkellä, niin tämä sama pätee lapsiinkin. Joo, lapset kuitenkin yleisesti mä ajattelen, että ne arvostaa sitä, että vanhemmat kysyy ja tarjoaa niitä keskustelun mahdollisuuksia. Ja vanhempi voi mun mielestä avata sitä keskustelua uudelleen ja sitten lapsi voi niin kuin myöhemmin tarttua siihen, jos on tarttuakseen. Ja sitten toisaalta se, että vanhempi pitää sitä asiaa jollain tavalla esillä, niin voi antaa lapselle myös itselleen mahdollisuuden avata keskustelun siitä haluamastaan asiasta silloin, kun hänestä itsestään tuntuu siltä. Mutta sitten jotenkin musta tuntuu, että tosi usein vanhempiin neuvotaan, että lapsille olisi hyvä puhua näistä vaikeista asioista niin ikätasoisesti. Ja mä ajattelen, että vanhemmat jää aika usein ehkä miettii sitä, että mitä ihmettä se ikätasoisuus nyt sitten on. Niin mä ajattelen, että jotenkin, että ehkä haluaisi tähän vinkkinä tuoda sellaisen, että ikätasoisuus voisi tarkoittaa vaikka sitä, että vanhempi antaa lapselle sanoja käytettäväksi. Eli että vanhempi ottaa asioita puheeksi ja käyttää niitä käsitteitä, mitkä on lapselle voi olla vaikeita. Ne voi olla vaikka ero tai ikävä tai riita. Ja sitten lapsi saa niin kuin jatkaa siitä ja kysyä sen verran, kun haluaa tai olla kysymättä. Mutta että ehkä joku semmoinen, että ikätasoisuus tarkoittaa sitä, että lapsi määrittelee sen asian laajuuden, kuinka laajasti ja syvälle me tässä mennään, mutta vanhempi antaa lapselle sanoja käyttöön niin, että lapsi voi sitä laajuutta ikään kuin itse sitten rajata. No nyt oli musta kyllä aika todella hyvä ja arvokas vinkki ikätasoisesta keskustelemisesta, koska nimenomaan aina kehotetaan keskustelemaan ikätasoisesti, mutta mitä se sitten tarkoittaa, niin sitä ei kauheasti aina selitetä. Niin nimenomaan toi, että sen lisäksi, että vanhempi pitää sitä asiaa esillä, niin että vanhempi antaa sanat lapsen käyttöön. Sanat siitä, että mistä ollaan puhumassa ja mitä asioita tähän liittyy. Ja sitten lapsi nimenomaan pääsee itse määrittelemään sen, että missä laajuudessa ja millä tasolla hän haluaa ja on valmis asiasta puhumaan. Sitten mun mielestä tuossa lasten keskustelussa niin nousi myös esille yksi toinen tärkeä pointti tämän keskustelemisen lisäksi. Ne lapset sanoi siinä, että eron lisäksi heidän elämässään tapahtuu koko ajan kaikenlaista muuta ja että se ero ei ole heidän koko elämä.
vaan että on jotenkin tosi tärkeää, että me muistetaan se, että siellä tapahtuu koko ajan ne kaikki samat asiat, mitä muillakin heidän ikäisillään on elämässä meneillään. Niin. Ei kukaan halua tulla nähdyksi vaan yhden asian kautta, vaan ihan kokonaisena ja kokonaisvaltaisesti. Mä en yleensä ole se, joka ottaa sen esille äidillä, jos mä oon tehnyt jotain kivoja juttuja isällä ja toisinpäin. Mun pikkusisko usein ottaa, mutta jos mä hypätän jotain juttua, niin kyllä mä sen kerron, mutta en mä jää siitä mitään esitelmää pitämään. Mä en oikein tiedä miksi, niin se vaan on. No se on silleen, jos mä vaikka sanon äidille, no me oltiin mökillä, sit se on silleen, no ketäs siellä oli? Mä oon silleen, joo, siellä oli iskä, sit siellä oli mun bonusäiti, sit äiti on silleen, heti kun mä rupean puhua siitä mun bonusäidistä, niin musta tuntuu, että se ei hirveästi tykkää. En mä puhu siitä, mutta ei se silleen mitään. Sehän on kiva juttu, että olitte mökillä, niin ei se silleen jatka sitä, se on ihan normaalisti sit. Mulla on silleen, että mun äidin puoliso on mulle silleen hyvä kaveri, mutta mä tiedän, että se on isälle vaikea sulattaa se ihminen. Niin mä en voi olla mun isälle, että kato, mä sain siltä synttärilahjaksi ihanan laukun. Mä sanon, että mä sain sen äidiltä. Tai jos me ollaan sen kanssa katsottu jotain kivaa sarjaa, niin mä sanon, että me katsottiin äidin kanssa. Se on helpompaa sanoa tolla tyylillä, koska voisi olla, että sun isä ei ymmärtäisi sitä, tai sä vaan pelkäät sen reaktioon. Mä pelkään, että isä ei ymmärtäisi sitä, että se voi olla NS-kaveri eikä silleen vanhempi, vaikka se onkin aikuinen. Olipa mielenkiintoinen keskustelu. Tekisi jotenkin mieli kysyä näiltä lapsilta, että mistä ne oikein tietää, että näistä asioista ei pitäisi puhua. Että mistä ne on päätellyt, että vanhemmalle tulee paha mieli, jos he kertoo tehneensä jotain kivaa oman vanhemman tai sen vanhemman uuden kumppanin kanssa. Mua mietityttää se, että tietääköhän nämä lapset ihan oikeasti, mitä heidän vanhemmat ajattelee. Niin, lapset ainakin uskoo tietävänsä, mitä heidän vanhempansa ajattelee. Ja jotenkin tulee itselle sellainen olo, että ne vanhemmat ei välttämättä ihan näin ajattele. Lapsihan myös toteaa äidin olevan ihan normaalisti, mutta jostain on lapsille kuitenkin tämmöinen vähän toisenlainenkin ajatus tullut. Lapsethan on jotenkin, mä ajattelin, että ne on tosi herkkiä sen kanssa, että he haluavat, että vanhemmilla on kaikki asiat hyvin. Ja tulee mieleen, että voisiko olla, että vanhemmalla on joskus ollut joku reaktio tai mikroilme. Tai että vanhempi on joskus jopa sanonut jossain tilanteessa, että en halua kuulla, kun sulla on kivaa sun bonusvanhemman kanssa. Mutta sitten, jos näin on joskus käynyt, niin tilanteethan kuitenkin niin kuin muuttuu, eikä se asia välttämättä enää ole tosiasia. Ja mun tuleekin niin kuin mieleen, että jos vanhempi huomaa, että lapsi ehkä suojelee häntä tai jättää kertomatta niin kuin jotain asioita sen vuoksi, että teillä vanhempi pahoittaisi mieltään, niin mä ajattelen, että on erityisen tärkeää, että vanhempi avaisi asiasta keskustelua sen lapsen kanssa. Mä ajattelen, että vanhempi voisi vaikka ihan suoraan sanoa, että mä oon huomannut tai että mulla on semmoinen olo, että sä suojelet mua, etkä siksi puhu kaikesta, mitä haluat. Että jotenkin niin kuin, että nyt vaikka tässä esimerkiksi, niin vanhempi voisi ihan hyvin sanoa ääneen, että hei, että musta tuntuu, että sun on vaikea kertoa mulle, kun sulla on kivaa sun bonusvanhemman kanssa. Niin, ja sitten on myös joukko niitä lapsia, jotka ei puhu omille vanhemmilleen, vaikka vanhempi millä tavoin esittäisi asiaa tai lähtisi eri tavoin sitä avaamaan. Niin siinä kohtaa ehkä vanhemman on hyvä kertoa myös lapselle siitä, että eroon liittyvistä ja uusperhekuvioihin liittyvistä asioista voi puhua myös perheen ulkopuolisen aikuisen kanssa. Esimerkiksi kaikilla koulussa on oikeus tavata koulukuraattoria, on olemassa lasten eroryhmiä ja sitten on lasten ja nuorten puhelimia tai chatteja, minne lapset voi ihan oma-aloitteisesti soittaa tai laittaa viestiä. Ja ettei tämä olisi ihan liian helppoa, niin sitten mä ajattelin, että pitää huomata myös se, että
että kaikki lapset ei välttämättä halua puhua menneistä asioista ihan vaan, koska heitä ei huvita. Ja mä ajattelen, että silloin lasta ei millään tavalla palvele se, että vanhempi jää kyselemään ja jotenkin tenttaamaan sitä asiaa. Ja mä ajattelen, että jotenkin ehkä vaikeus on siinä, että tunnistaa sen, että milloin se keskustelu ja kyseleminen hyödyttää lasta. Ja jotenkin, että jos tähän nyt yrittäisi antaa jonkun neuvon, niin ainakin ehkä semmoinen neuvo, että jos vanhempi huomaa, että vanhemmalla itsellään on semmoinen niin kuin joku erityinen mielenkiinto saada jostain asiasta tietoa, niin se ei ole se kohta, mikä yleensä palvelee lasta. Ja silloin aikuisen niin kuin tehtävä on jättää se aihe ja sen varaan, että haluuko lapsi itse siitä alkaa puhumaan vai ei. Joo. No tässä jaksossa meidän aiheena on ollut, että miltä asioilta lapset suojelee vanhempiaan. Tai mitä asioita ja milloin lapset jättää puhumatta vanhemmilleen. Niin mitä vinkkejä me oikeastaan osattiin tähän antaa? Miten vanhemmat vois auttaa lapsiaan puhumaan, jotta he oikeasti tietäis, mikä lapsen mieltä painaa ja saada sitten lasten harteilta pois sitä vastuuta, minkä lapset kenties on omille pienille harteilleen ottaneet. Niin, no vanhempien on ainakin hyvä olla tietoisia tästä ilmiöstä, että lapset todellakin pyrkivät suojelemaan vanhempia. Mä ajattelen, että tiedostamalla tämän, niin pääsee jo aika pitkälle. Niin, ja sitten tosiaan vanhemman tehtävä on kysyä ja tehdä aloitteita siihen keskusteluun. Vasta auttaa, kun vanhempi antaa siihen asiaan liittyviä sanoja lapsen käyttöön käyttämällä niitä itse ja puhumalla esimerkiksi erosta tai ikävästä. Ja sitten lapsi määrittelee sitä, että miten laajasti hän haluaa puhua. Ja sitten tietysti täytyy kuulla lasta aidosti, kuulla se lapsen vastaus, eikä aikuinen saa olla siinä tietämässä, että mikä se lapsen ajatus on tai mikä siihen olisi jotenkin oikea vastaus. Sen muistaminen, että vaikeista tunteista puhuminen on hyvä asia ja se tukee lapsen hyvinvointia. Tärkeää olisi myös muistaa kertoa lapsille, että mistä vanhemmat itse saa apua. Se tuo lapsille turvan tunnetta. Niin, ja samalla se opettaa lapselle, että kun on vaikeaa, niin apua voi saada ja sitä kannattaa myös pyytää.